Hei. Nyt mulla on semmoinen sarja ajatuksessa tässä näitä vlogeja, ja ne niin kuin perustuu tähän Avoin taivas-levyyn, joka nyt on ollut esillä ihan senkin takia, että se on myynyt platinaa. Ja mä haluaisin niin kuin esitellä ne kappaleet tässä peräjälkeen pikkuhiljaa ja ottaa esille jotakin ajatuksia niistä. Se ensimmäinen tänään on kappale, jonka nimi on Täytetty on. Ja se on itsessään jo hyvin sellainen selkeä ja et ihan mä haluan lukea siihen. Lähinnä lukea Raamatusta ja siitä vaan sanoa jonkun sanan. Jeesus on, tämä on siis Johanneksen evankeliumista 19. luvusta ja tästä jakeesta 30. Jeesus on tässä ristillä ja hän on kärsinyt todella paljon, enemmän kuin me voidaan ymmärtää. Fyysistä tuskaa, mutta sitten myös se tuska siitä, että hän on kantanut meidän synnit. Ja sitä tuskaa meidän on niin kuin todella vaikea ymmärtää, mutta hän kantoi sen takia, ettei meidän tarvitsisi kantaa sitä. Tässä sanotaan näin, että hän sanoi siis, että se on täytetty. Sitten hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Hän on siis tehnyt sen, hän on täyttänyt sen, mitä tarvittiin pääsyyn Jumalan luokse meidän niin kuin meidän pyhittämiseksi, meidän vanhuskauttamiseksi, niin kuin Raamattu sanoo. Ja kun me perustetaan tähän elämämme, laitetaan elämämme tämän varaan ja eletään sen varassa, niin silloin se lasketaan meidän hyväksemme. Ja se on niin kuin silleen, että se on ihan armoa. No niin, se on ihan armoa. että se on sellainen lahja, joka meille tarjotaan, joka mulle tarjotaan ja sulle tarjotaan. Ja jos me otetaan sen vastaan, eletään sen varassa, niin silloin se lasketaan meidän hyväksemme. Tämä on suuri, suuri ilouutinen. Mä laulan sinulle nyt tämän kappaleen. Selvemmin näen ja voin Jeesuksen sana.